Tämä video on tarkoitettu julkisen hallinnon digitalisaatiosta kiinnostuneille asiantuntijoille, tutkijoille ja opiskelijoille. Käyn läpi Focus Localis-lehdessä julkaistun vertaisarvioidun artikkelin otsikolla Digitalisaatiovalmiuteen liittyvät olosuhteet kuntien teknisellä toimialalla läpi, ja olemme kirjoittaneet sen yhdessä väitöskirjani pääohjaajan professori Marjo Suhosen kanssa. Minun nimi on siis Jarmo Pulkkinen ja olen työn ohessa väitöskirjatutkijana Lapin yliopistossa yhteiskuntatieteiden tiedekunnassa. Ja omat työtehtävät tällä hetkellä liittyvät ympäristöministeriön kansalliseen digitalisaatiohankkeeseen. Ja voi sanoa näin, että jos e-hallinto, digitalisaatiovalmius ja kunnallishallinto kiinnostaa, niin tämä video on niin varmasti viimeisintä tietoa näihin aihealueisiin liittyen Suomen kuntien teknisen toimialan osalta. Ja esityksessä nämä kaikki lähteet löytyvät sitten itse artikkelista, linkkaan sen tuohon alle tämän videon alle, josta pääsee sitten tutustumaan sitten niihin itse lähteisiin. Et tervetuloa mukaan. Ennen kuin mennään itse artikkelin taustoihin ja keskeisiin tuloksiin, niin yhdellä sivulla tästä omasta taustasta, niin tiedätte minkälaisten silmälasien läpi tätä teemaa katselen. Itsellä on yli 25 vuoden työkokemus digitalisaatiosta erilaisilla hatuilla. Olen ollut projektipäällikkönä, yrittäjänä, asiantuntijana sekä omassa yrityksessäni ja sitten erilaisissa digitoimistoissa sitten myös. Runsaasti erilaisia organisaatioita julkiselta, yksityiseltä ja kolmannelta sektorilta, että ensimmäinen asiakas tullut 90-luvulla taisi olla Invalidiliitto. Nykyinen työtehtävä on ympäristöministeriön Ryhti-hankkeessa, joka on kuntien kaavoituksen ja rakennusluvituksen digitalisaatiota edistävä hanke vuosille 2024, ja olen tuosta vuodesta 2022 ollut sitten tämän hankkeen asiantuntijana julkisomisteisessa erityistehtäväyhtiö DigiFinlandissa. Eli DigiFinland on valtion ja hyvinvointialueiden HUS-yhtymän ja Helsingin omistama julkisomisteinen erityistehtäväyhtiö. Ja omat tehtävät tässä hankkeessa on liittynyt ennen kaikkea kuntien nykytilakartoituksiin, niin sen kautta sitten on myös tätä aineistoa tähänkin kyseiseen artikkeliin sitten saatu kerättyä. Ja vuoden 2023 alusta väitöskirjatutkijana Lapin yliopistossa teen hallintotieteellistä artikkeliväitöskirjaa, ja aiheena on ennen kaikkea työntekijöiden digitalisaatiovalmius ja kuntien teknisen toimialan kontekstissa. Vaasan yliopistosta on aikanaan valmistunut hallintotieteen maisteriksi ainehallintotiede, sivuaine julkisoikeus. Ja graduna aikoinaan tein sisäministeriön kuntaosastolla sen harjoitteluaikana kunnallisesta itsehallinnosta ja rahoituksen suhteesta. Niin tällaisella taustalla katselen tätä teemaa. Lähdetään liikkeelle tärkeimmästä, eli mitäs tuloksia me saatiin tässä meidän tutkimuksessa. Tässähän otoksena oli 255 Manner-Suomen kuntaa, eli lähes 90% Manner-Suomen kunnista. Eli voidaan sanoa, että aika hyvä otos ja kokonaistutkimus Manner-Suomen kuntien osalta. 3 nostoa olen tähän valinnut. Voidaan todeta, että kunnat on digitalisaatiokehityksessä eri vaiheissa myös teknisellä toimialalla. Että aikaisempi e-hallintotutkimus kuntasektorilla on ollut aika sosiaali-, terveys- ja opetustoimi keskeistä, mutta voidaan todeta, että myös teknisen toimialan osalta niin kunnat on digitalisaatiokehityksessä eri vaiheissa. Eroja löytyy myös toimialan sisältä. Toki niin kuin teknistä toimialaa on muutakin kuin kaavoitus ja rakennusluvitus. Ne on kuitenkin niitä keskeisimpiä palveluita, ja mitä kunnissa on tähän tekniseen toimialaan liittyen. Mutta sielläkin tosiaan sisällä on myös eroja, että vaikka asemakaavoituksen digitalisaation, yleiskaavoituksen digitalisaatiota pidemmällä. Ja voisi ehkä todeta noin karkeasti, että rakennusluvitus, rakennusvalvonta, sen digitalisaatio on taas alueiden käytön suunnittelua pidemmällä. Sitten jos taas tutkitaan työntekijöiden digitalisaatiovalmiutta mahdollistavia olosuhteita, niin voidaan todeta, että ne näyttäytyy kansallisesti suhteellisen hyvin. Et vaikka kuntien välillä on isoja eroja, niin koko niin kuin maan tasolla voidaan katsoa, että nämä
työntekijän digitalisaatiovalmiuden mahdollistavat olosuhteet niin on kansallisesti suhteellisen hyvällä tasolla. Tässä on tämän itse esityksen ohjelmaa. Lähdetään liikkeelle, kuten monesti näissä vertaisarvioiduissa artikkelissa on. Lähdetään liikkeelle johdannosta, käydään läpi tämän tutkimuksen tutkimuskysymykset, käsitteitä ja taustaa, vähän digitalisaatiosta kuntasektorilla yleisellä tasolla, sitten termi digitalisaatiovalmius, mitä sillä tarkoitetaan tässä tutkimuksessa, sitten vähän e-hallinnon viitekehystä tähän tutkimukseen, sitten aineistoa, menetelmiä ja lopuksi sitten noita keskeisiä tuloksia hieman tarkemmin. Käydään hieman läpi sitten kuntien teknistä toimialaa ja sen digitalisaatiota. Teknisen toimialan palveluitahan on esimerkiksi alueidenkäytön suunnittelu, siellä kaavoitus ohjaa sitä, että mihin esimerkiksi asuinalueet ja tiet sijoittuu ja minne nousee esimerkiksi tuulivoimaa. Ja rakennusluvitus, rakennusvalvonta niin vastaa sitten taas teollisuusrakennusten turvallisuudesta ja terveellisyydestä. Että voisi todeta, että sekä yhteiskunnan toimivuuden että kansalaisten yritysten palvelujen kannalta niin tekninen toimiala osallistuu tärkeiden julkisten palveluiden tuotantoon ja käyttää merkittävää julkista valtaa käsittelemällä esimerkiksi rakennuslupia. Ja teknisen toimialan palveluitahan on näiden kaavoituksen ja luvituksen palveluiden lisäksi esimerkiksi infran rakennuttaminen. Sitten taas, jos miettii sitä digiulottuvuutta teknisen toimialan osalta, niin se on liittynyt sekä tähän palvelutuotantoon, että sitten taas näihin julkisiin palveluihin, että rakennuslupia pystyy digitaalisesti hakemaan karkeasti noin 85% Manner-Suomen kuntia. Ja siellä taustalla tietysti sitten systeemisesti vaikuttaa esimerkiksi lainsäädäntö, että on tällaista velvoittavaa lainsäädäntöä liittyen näihin kansalaisten palveluihin, niin tämä velvoittava lainsäädäntö on toisaalta ollut yksi ajuri näin tämän teknisen toimialan digitalisaation lisääntymiseen. Ja tämä ympäristöministeriön ryhtihanke, joka edistää sitten lakivelvoitteisesti kaavoituksen ja luvituksen digitalisaatiota ja sen palvelutuotantoa kunnissa, niin siinäkin taustalla sitten on ihan lainsäädäntömuutokset, mutta myös tämmöinen kansainvälinen kehitys, että Suomihan on tunnetusti ollut yksi digitalisaation kärkimaita maailmassa ja nyt esimerkiksi Virossa tämä luvituksen digitalisaatio on mennyt todella paljon nopeasti eteenpäin, niin sitten näissä Suomen osalta halutaan myös sitten vähän ehkä kirjaa sitä Vironkin etumatkaa kiinni sitten tässä rakennusluvituksen digitalisaation osalta. Meidän tutkimuksessa oli 1 pääkysymys ja 3 alakysymystä. Ja päätutkimuskysymyksemme muotoilimme näin, että millaiset digitalisaatiovalmiuden mahdollistavat teknologia-infrastruktuuriset olosuhteet kuntien teknisellä toimialalla on Manner-Suomen kunnissa. Ja sitten alakysymyksinä oli, että missä määrin kuntien kaavoituksessa ja rakennusluvituksessa on käytössä toimialalle oleellisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja työntekijöiden hyödynnettäviksi. Kakkosalakysymyksenä oli, että millä tavalla kunnan asukasluku tai maantieteellinen sijainti on yhteydessä siihen, onko kuntien työntekijöillä käytettävissään toimialalle oleellisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja. Ja kolmantena, millaiseksi kuntien työntekijät arvioivat oman kuntansa tarvitseman tuen määrää liittyen tulevaan lakisääteiseen rakennetun ympäristön tietojärjestelmään. Tässä tosiaan teemana on se, että miltä nämä työntekijöiden digitalisaatiovalmiuden mahdollistavat olosuhteet sitten näyttäytyy Manner-Suomen kunnissa. Ja mittariksi tässä on otettu se, että miten näitä toimialalle oleellisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja sitten on näiden työntekijöiden hyödynnettäviksi. Ja tuossa alakysymyksessä 3 sitten otetaan myös vähän kantaa tähän tukeen liittyviin asioihin, että vaikka pääpaino tässä tutkimuksessa on näissä teknologia-infrastruktuurisissa olosuhteissa, niin käsitellään myös vähän sitä tukiasiaa liittyen tähän digitalisaation tuomiin välillä positiivisiin, välillä vähän haasteellisiin muutoksiin. Ja sitten tuossa kakkoskysymyksessä sitten käydään vähän sitä kunnan asukasluvun ja maantieteellisen sijainnin yhteyttä, että
onko meillä ympäri Suomea samanlaiset olosuhteet kuntien teknisellä toimialalla tähän aihealueeseen liittyen. Ja kun ollaan tekemässä tieteellistä tutkimusta, niin käsitteet on erittäin tärkeää määritellä. Lähdetään tästä meidän pääkäsitteestä, pääilmiöstä, digitalisaatiosta. Ja tässä tutkimuksessa tarkoitamme sillä aika käytännönläheisesti digitaalisten teknologioiden ja aineistojen hyödyntämistä sekä organisaation sisäisessä että ulkoisessa toiminnassa. Ja sitten taas digitalisaatiovalmiudella tarkoitamme tässä tutkimuksessa sitä, että on valmiutta saavuttaa, ottaa käyttöön ja hyödyntää digitaalisia ohjelmistoja ja aineistoja organisaatiossa. Ja voisi tuosta ehkä muutaman sanan tästä, miksi tässä on 3: saavuttaa, ottaa käyttöön ja hyödyntää. Saavuttaa on siis se, että on ylipäätään mahdollista käyttää tiettyjä teknologioita, digitaalisia aineistoja, ottaa käyttöön, eli onko ylipäätään käytössä. Ja sitten tämä hyödyntäminen on oikeastaan sitä tavoitetilaa tähän digitalisaatioon liittyen, että voidaan hyödyntää sitten vaikka tuottavuutta parantamalla sitten näitä teknologisia ratkaisuja ja digitaalisia aineistoja. Ja aihealueen tutkiminen on yhteiskunnallisesti tärkeää, että se on hyvinkin julkituotu tavoite kansallisesti. Jos lukee vaikka tätä uusinta hallitusohjelmaa, niin siellä sana digitalisaatio on mainittu kymmeniä kertoja. Mutta sitten myös näiden isoimpien kaupunkien osalta, Helsingin kaupunki, Oulun kaupunki, Tampere ja niin edelleen, niin siellä tämä digiasia ja digitalisaatio on hyvinkin julkituotu tavoite sekä siellä itse palvelutuotannossa että sitten näissä julkisissa palveluissa. Eli hyvin käytännönläheinen määrittely, hallinnollinen tai organisaatiotutkimuksellinen määrittely tähän digitalisaatioon ja digitalisaatiovalmiuteen. Tämä digitalisaatiovalmiuden termihän ei ole kauhean vakiintunut tieteellisessä keskustelussa, että tietysti voisi lähteä siitä liikkeelle, että katsotaanko yksilön, organisaation, yhteiskunnan tai vaikka kansalaisten digitalisaatiovalmiutta, että se on ensimmäinen semmoinen tärkeä rajaava tekijä, mitä täytyy pohtia. Yhteisenä nimittäjänä tämän teeman ja lähikäsitteiden kanssa on ollut se, että jos katsotaan organisaatiota koskevaa tutkimusta, niin siellä tämä valmius teknologioiden hyödyntämiseen tämän organisaation erilaisissa toiminnoissa niin on ollut ehkä sellainen yhdistävä tekijä. Tärkeää myös huomata, että tätä samaa aihealuetta, samaa teemaa niin voidaan ja onkin lähestytty myös vähän tällaisten rinnakkaista lähikäsitteiden kautta. Puhutaan digitaalista valmiudesta, e-valmiudesta, teknologisesta valmiudesta, muutosvalmiudesta tai digitaalisesta transformaatiovalmiudesta, yleisemmin vaikka innovaatiovalmiudesta ja tai digitaalisesta kypsyydestä tai jopa resilienssikäsitteestä. Ja tutkimus on painottunut hyvin vahvasti yksityiselle sektorille, liittyy aika paljon myös tähän tuottavuuskeskusteluun, mutta kyllä New Public Management ajatukset on rantautunut jo pitkällä ajalla julkiselle sektorille Suomessa, niin kyllä tämä tuottavuuskeskustelu on valunut sekä kuntien, alueiden että valtionhallintoon myös. Eli kyllä tätä valmiusteemaa myös yksityisellä sektorilla käydään, mutta tutkimuksellinen painopiste on ehkä ollut tuolla yksityisen sektorin puolella. Ja miksi sitten valmius on relevantti tutkimuskohde? Ehkä juuri siksi, että koska tämä digitalisaatio ja teknologinen muutos on haastavaa tietää, että mitä se tulevaisuudessa on, niin se nykytilanteen lisäksi täytyisi myös pohtia sitä tulevaisuuden potentiaalia. Että jos ja kun teknologiat tulevat ja muuttuvat ajassa, niin miten sitten jatkossa voisi arvioida sitä, että minkälaista valmiutta sitten yksilö, organisaatio tai yhteiskuntatasolla liittyen tähän digitalisaatioon on löydettävissä. Jos pureudutaan sitten vähän tarkemmin, että mistä tekijöistä tämä digitalisaatiovalmius sitten voisi muodostua, niin ehkä sellaisia
yleisiä huomioita, niin voidaan puhua tällaisista toisiinsa kytkeytyvistä systeemisistä tekijöistä. Siellä on yksilöllisiä ja organisatorisia tekijöitä. Esimerkiksi tarjolla oleva tuki, teknologinen infrastruktuuri, jota tämäkin tutkimus ennen kaikkea käsittelee. Työnjohdolla on tärkeä rooli, tiimityöskentelyllä, koulutuksella, henkilöstöhallinnolla ja organisaatiokulttuurilla, että onko se esimerkiksi teknologian myönteinen. Ja tämä tutkimus sitten keskittyy näistä organisatorisista tekijöistä nimenomaan tämän teknologian infrastruktuurisiin ja tukeen liittyviin tekijöihin. Tärkeää huomata se, ja miksi tämä aihealue on tärkeä kuntien teknisen toimialan ja ehkä voisi sanoa yleisemminkin nykyään asiantuntijatehtävissä, niin työntekijä voi tehdä näillä samoilla välineillä ja aineistoilla sekä virkavastuullista että muuta palvelutuotantoa. Se on niin kuin tärkeää huomata. Ja sitten välillisiä tekijöitä varmasti liittyy myös, eli esimerkiksi kansalaisten digitaidot, että jos kansalaiset ei osaa käyttää vaikka näitä tarjolla olevia digitaalisia palveluita vaikka rakennusluvitukseen liittyen, niin sitten se työntekijöiden digivalmius ei täysin voi myöskään toteutua. Taustalla vaikuttaa myös lainsäädäntö hyvin vahvasti, kun puhutaan julkisen sektorin palvelutuotannosta. Ja sitten myös nämä vaateet. Me ollaan kaikki kansalaisilla totuttu siihen, että varsinkin yksityisellä sektorilla niin pystytään vaikka varaamaan ihan leffalipuista lähtien, niin nykyään digitaalisesti ei tarvitse enää mennä jonottamaan monellekaan luukulle, niin nämä kansalaisten ja yritysten vaateet sitten liittyen tähän digiasiointiin myös hyvin vahvasti vaikuttaa siellä taustalla. Ja tässä tosiaan tässä tutkimuksessa käydään läpi näitä teknologian infrastruktuurisia tekijöitä ja ollaan määritelty sitten tässä tutkimuksessa ennen kaikkea myös näitä toimialakohtaisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja. Toki näitä muitakin infrastruktuurisia tekijöitä on, mutta tässä meidän tutkimuksessa sitten kohdennutaan näihin toimialakohtaisiin ohjelmistoihin ja digitaalisiin aineistoihin. Ja voisi ehkä todeta näin, että teknisellä toimialalla niistä on tullut aika oleellista näiden tärkeiden palveluiden tuottamisessa kuntalaisen näistä digitaalisista välineistä ja aineistosta, eli senkin takia niin kuin tärkeä ja relevantti tutkimuskohde. Sitten jos yleisesti katsotaan, mitä digitalisaatio kuntasektorilla, niin mitä se käytännössä on. Se näyttäytyy esimerkiksi etätyönä, digitaalisten ohjelmistojen ja aineistojen lisääntyvää hyödyntämistä. Ja voi sanoa kyllä aikaisemman tutkimustiedon pohjalta, että kuntasektori kamppailee edelleen tämän digitaalisen valmiuden kanssa. Ja toisaalta, että kunnat on digitalisaation suhteen eri kehitysvaiheessa, niin kuin tuossa keskeisissä tutkimustuloksissa, niin todettiin myös teknisen toimialan osalta. Kunnallinen itsehallinto on kuntahallinnon kontekstissa aivan äärimmäisen keskeinen asia, ja tämä on yksi ehkä niitä selittäviä tekijöitä sitten, miksi näiden kuntien välillä on näitä eroja, että kunnilla on itsehallinnollista päätäntävaltaa näiden palveluiden toteuttamiseen, ja tämä on ehkä yksi syykin sitten, miksi näissä lähes 300 Manner-Suomen kunnassa niin sitten todella paljon löytyy sitten sitä vaihtelua kuntien välillä. Ja voisi todeta niin Hutun ja Ylisen väitöskirjojen pohjalta, että digitalisaatio ei ilmene Suomen kuntasektorilla strategisena prosessina, jossa noudatettaisiin tämmöistä ennalta määriteltyä muutossuunnitelmaa, vaan puhutaan tällaista reaktiivisesta, paikallisesta, jännitteisestä ja jatkuvasta muutoksesta. Uskaltaisiko käyttää tällaista ad hoc-tyyppistä termiä, että toki niin kuin tässäkin kuntien välillä on suurta eroa, että ehkä noin karkeasti voisi sanoa, että näissä suurimmissa kaupungeissa sitä strategista suunnitelmaa on jo aika hyvin erilaisten digitiekarttojen ja vastaavien suhteen, mutta noin kansallisesti katsottuna niin tämä on aika tämmöistä reaktiivista toimintaa, paikallista ja ehkä todellakin jännitteistä muutosta. Tässä meidän tutkimuksessa me käytettiin e-hallintoa, e-government, tietynlaista viitekehystä sitten, mitä me lähestyttiin tätä teemaa. E-hallintotutkimus, niin voisi sanoa, että se kohdentuu julkisen sektorin digitalisoitumiseen ja sisältää esimerkiksi palveluiden tarjoamisen digitaalisesti
digitaalisten teknologian hyödyntämistä budjetoinnissa, suunnittelussa, hallinnon alojen välisessä yhteistyössä ja digitaalisessa osallisuudessa. Ja sitten tietysti myös digitaalisten aineistojen analysointia päätöksenteossa ja toimien vaikuttavuuden seurannassa. Hyvin laaja tehtäväkenttä, e-hallinto tai e-hallinta termiäkin käytetään, mutta itse tässä tutkimuksessa lähestymme tätä niin e-hallinnon termin kautta. Ja voisi todeta, että e-hallintotutkimus on viime vuosina keskittynyt kansalaisille tarjottaviin digitaalisiin palveluiden ja näiden kansalaisten digitaitoihin. Ja sitten tämä tekoälykehitys ja muut edistyneet teknologiat niin on myös ollut tällaisia ajavia voimia sitten tässä e-hallintotutkimuksessa. Rakensimme tähän tutkimukseen tällaisen kehikon sitten, miten tätä e-hallinnon viitekehystä voisi hyödyntää meidänkin tutkimuksen jälkeen. Et jos me ajatellaan, että tässä keskiössä on nyt kuntaorganisaatio ja teknisen toimialan osalta ostopalvelutahot tärkeänä. Et kunnathan käyttää teknisen toimialan hyvin paljon ostopalvelutahoja vaikka kaavojen laadinnassa. Niin tällä kuntaorganisaatiotasolla niin voidaan puhua e-hallinnon osalta niin sisäisestä e-hallinnosta, internal e-government tai e-administration termistä. Ja tässä lohkossa niin voisi ajatella, että siellä on palvelutuotantoa, julkisen vallan käyttöä, päätöksentekoa, demokratiaa, rahoitusta ja tärkeänä osana tämä paikallisidentiteetti sitten kunnallishallinnossa. Ja sitten taas jos ajatellaan tätä lainausmerkeissä loppukäyttäjää, kuntalaisia, yrityksiä, muita organisaatioita, niin sen osalta nämä e-hallinnon osa-alueet voisi olla vaikka tarjottuja e-palveluita tai vaikka näitä julkisesti fasilitoituja e-palveluita, jossa sitten taas tämä julkisen sektorin toimija ei itse sitä sisältöä vaikka sinne tee, vaan ihan fasilitoi ja tarjoaa tällaisia alustoja. Ja tässä loppukäyttäjän osalta tietysti tarpeet, vaateet, osallisuus, rahoitus tärkeänä tekijänä. Sitten taas jos katsotaan näitä valtionhallinnon, EUn ja muun julkishallinnon osiota, niin siellä voitaisiin puhua tällaisesta julkisyhteisöjen välisestä e-hallinnosta, government to government e-services. Tässä voisi olla vaikka tämä tuleva Ryhti-tietojärjestelmä yhtenä esimerkkinä, jossa kunnat sitten velvoitetaan toimittavaan kaavoituksen ja rakennusluvituksen tietoaineistoa kansalliseen tietojärjestelmään, niin oltaisiin sitten tässä julkisyhteisöjen välisessä e-hallinnossa. Ja toisaalta sitten kun niitä aineistoja julkaistaan sinne julkisyhteisöjen väliseen alustoihin, niin silloinhan myös täällä kuntalaiset yritykset ja muut organisaatiot pääsevät sitten myös niitä aineistoja myös sitten paremmin hyödyntämään ja vertaan vaikka kuntien välillä sitä aineistoa. Eli tässä vähän tätä e-hallinnon purkamista eri osioittain, että kuntaorganisaation ja muun hallinnon ja sitten näiden loppukäyttäjien kannalta. Eli tässä tutkimuksessa keskitytään tähän sisäisen e-hallinnon osioon. Tässä sitten aineistoista ja menetelmistä. Me kerättiin tämä meidän aineisto verkkokyselyn ja se oli voimassa vuoden verran huhtikuusta 2022 huhtikuuhun 2023, eli suhteellisen pitkä aika. Ja kunnat on tietysti voinut tämän vuoden aikana myös päivittää niitä omia tietoja, että tässä on aina otettu sen kunnan viimeisin tilanne sitten huomioon niissä tutkimustuloksissa. Ja nämä teknologia- ja infrastruktuuriset hankinnat on suhteellisen pitkiä, että tuossa vuoden aikana sitten koko maan tasolla tarkasteltuna niitä muutoksia ei niin valtavasti ole, että vaikka tuo aineistonkeruun aika on suhteellisen pitkä, niin sillä todennäköisesti ei ollut niin merkittävää vaikutusta sitten suuntaan tai toiseen niiden tulosten osalta. Aihealueesta ei ole ollut aikaisempaa tutkimusta, ei kansallisesti eikä kansainvälisesti, niin loimme sen tätä tutkimusta varten. Ja tämä tutkimus on tehty osana tätä ympäristöministeriön ja Suomen ympäristökeskuksen Ryhti-hanketta. Kokonaistutkimus on kyseessä, koska ollaan lähetetty kaikkiin Manner-Suomen kuntiin tämä kyselykutsu 2 kertaan. Koko Suomessahan on se 309 kuntaa ja Ahvenanmaan 16 kuntaa on sitten rajautunut
tästä pois sen vuoksi, koska Ahvenanmaalla on itsehallintoa tähän aihealueeseen liittyen, joten heille ei tule sitä lakivelvoitetta ottaa tämä tuleva ryhtitietojärjestelmä käyttöön, niin sitten tämä Ahvenanmaa on rajatunut tästä meidän tutkimuksesta pois, että tulokset koskevat siis Manner-Suomea. Ja vastauksia saatiin 255 kunnasta, hurjan hyvä luku, ja vastausprosenttikin se 87, ja vastaajia oli 392 ja yksittäisiä vastauksia 436. Että varsin hyvä ja kattava otos niin Manner-Suomen kuntien TEKSin toimialan osalta. Tämän tutkimuksen kohderyhmänä oli kuntien kaavoituksen ja rakennusluvituksen parissa työskentelevät asiantuntijat, ja voidaan työnimikkeitä tuossa vähän käydä läpi, eli rakennustarkastaja, tekninen johtaja, johtava rakennustarkastaja, kaavoituspäällikkö, kaavoittaja, kaavoitusinsinööri, kaavoitusarkkitehti, maankäyttöinsinööri ja maanmittausinsinööri oli näitä yleisempiä työnimikkeitä, niin tuosta saa ehkä hyvän käsityksen, että minkälaisilla hatuilla tähän meidän tutkimukseen on vastattu. Ja puutteellisia epäselviä vastauksia sitten ollaan täydennetty puhelimitse ja sähköpostitse, ja Suomi on kaksikielinen maa, niin pystyy vastaamaan sekä suomeksi että ruotsiksi, ja mediaani vastausaika oli noin 15 minuuttia. Ja se alkaa olla siellä vastausajan maksimi päässä, että tätä pidempää tutkimusta ei ehkä kannata tehdä. Ja me ollaan yhdistetty tähän kerättyyn aineistoon sitten Tilastokeskuksen asukaslukurekisteritietoja vuodelta 2021. Meidän kyselyssä oli 6 osiota, ja johon kuntien asiantuntijat pystyivät sitten vastaamaan sen oman toimenkuvansa mukaan. Et kaavapuolella oli yleiskaavoitus, asemakaavoitus, maanomistajien laatimat ranta-asemakaavat, ja luvituspuolella sitten rakennus-, purkamis- ja toimenpideluvat, poikkeamispäätökset sekä toimenpideilmoitukset. Ja sitten osassa kuntia, asukasluvulta tai pienemmissä kunnissa, niin tämä sama vastaaja saattaa toimia molemmissa palvelutuotannoissa, että vaikka tekninen johtaja, tekninen päällikkö, niin on saattanut vastata kaikkiin osioihin sitten. Ja kaavoituksessa oli yhteensä 24 kysymystä ja rakentamisen luvituksessa 20 kysymystä. Ja nämä suurin osa kysymyksistä oli tämmöisiä strukturoituja monivalintakysymyksiä, jotta saataisiin sitten tämmöistä kansallisesti yleistettävää tietoa. Tässä on sitten kuvattu taulukon muodossa siihen tutkimuskysymykseen, että missä määrin on erilaisia toimialalle olleisia ohjelmistoja ja aineistoja sitten olemassa ihan tällainen niin kuin binäärimuodossa kyllä ei tyyppisesti. Ja koska yleisen asemakaavoitus ja sitten toisaalta tämä lupapuoli, niin jossain määrin tämä palvelutuotanto eroaa, niin kysyttiin hieman eri ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja ja sen digitaalisuutta. Et kaavoituspuolella kysyttiin asianhallintaohjelmistoa sekä yleisasemakaavoituksessa, onko käytössä karttapalvelua, onko käytössä paikkatieto-ohjelmistoa, onko käytössä suunnitteluohjelmistoa yleisasemakaavoituksessa. Ja siellä oli sitten vaihtoehtona, että kyllä omassa hallinnassa tai sitten on tällaisia kuntia, missä joko kaikki tai osittain ulkostetaan sitten tätä kaavojen laadintaa, niin sitten kysyttiin, semmoinenkin vaihtoehto oli olemassa, että saattoi vastata tämänkin vaihtoehdon, että kyllä ei tyyppisesti, ja myös tämä aineistojen digitaalisuus, niin kysyttiin täällä kaavapuolella sitä, että onko se tallennettu arkistoitu niin kuin pääsääntöisesti digitaalisesti, että asianhallintaohjelmistossa tai vaikka kunnan palvelimella käyttökopiona, tai sitten tämä paperi, analoginen, niin mapitusta tai paperisena käyttökopiona tai päätöspöytäkirjojen liitteen hajautetusti paperilla. Ja tällä sitten saatiin pisteytys, että joko kyllä tai ei kunkin kunnan kohdalla vaikka yleiskaavoituksessa tai asemakaavoituksessa. Tuolla lupapuolella hieman eri ohjelmistot, vähän samoja kuin tuolla kaavapuolella osittain. Kysyttiin asehallintaohjelmistoa, paikkatieto-ohjelmistoa, lupajärjestelmää, tärkeä myös siellä niin kuin asiakasrajapinnassa. Ja sitten tätä digitaalisen aineiston osalta kysyttiin sitten, että miten nämä lupahakemukset toimitetaan kuntaan pääsääntöisesti.
Eli lupajärjestelmässä tai sähköpostin liitteen on tätä digitaalista ja sitten tätä analogista on tämä paperitoimitus. Ja sitten vielä tämä päätöstietojen säilytys, onko se paikkatietona, paikkatieto-ohjelmistosta, asianhallinto-ohjelmistossa tai päätöstietona asianhallinto-ohjelmistossa tai sitten vaikka ei-digitaalisesti paperilla arkistossa. Ja näistä sitten saatiin kyllä ei pisteytys per kunta, eli tosiaan per kunta maksimipistemäärä vaikka yleiskaavoituksessa oli sitten se 5 ja sama tuolla lupapuolella. Meillähän sitten kertyi tämän määrällisen aineiston lisäksi myös näitä laadullisia aineistoja, mutta tätä määrällistä aineistoa sitten analysoitiin käyttäen pääsääntöisesti tilastollisia kuvailevia menetelmiä ja sitten vastataksemme siihen kysymykseen, että minkälaisena nämä digitalisaatiovalmiuden mahdollistavat olosuhteet näyttäytyy, niin käytettiin siinä pääkomponenttianalyysiä sitten avuna. Ja prosenttivertailun avulla sitten vastattiin siihen tutkimuskysymykseen, että missä määrin on näitä kuntien kaavoituksissa ja rakennusluvituksissa käytössä näitä toimialalle oleellisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja työntekijöiden hyödynnettäväksi. Ja sitten IBM:n SPSS Statistics-ohjelmaa ja Microsoftin Power BI-ohjelmia sitten hyödynnettiin noiden määrällisten aineistojen analysoinnissa. Sitten tuolla taas kvalipuolella hyödynnettiin Atlas TI-ohjelmaa. Siellä oli sitten avokysymyksiä ja sitten tässä on vähän kuvattu sitä prosessia, että ollaan luettu näitä aineistoja tässä analyysiprosessin alussa niin kuin useamman kerran läpi ja etsittiin näitä keskeisiä teemoja. Ja sitten tietysti nämä sanat, lauseet, lauseen osat oli sitten analysointiyksikköinä siinä. Ja tuossa on sitten listattu näitä teemoja, mitä löytyy, eli ohjelmistojen käyttö erilaisiin tarkoituksiin, aineistojen digitointiprojektit oli yksi iso teema, henkilöstöresurssit ja niiden vajavuus, tuen tarve oli selkeä teema, ostopalvelutahot, tekninen toimiala hyödyntää paljon ostopalvelutahoja ja kuntien välinen ylikunnallinen yhteistyö oli sitten selkeästi myös yksi teema. Sitten noita tuloksia läpi niiden tutkimuskysymysten kautta, että tuossa ihan alussahan käytiin niitä niin kuin koko maan tasolla niitä yleisiä havaintoja, mutta sitten ihan konkreettiset vastaukset näihin tutkimuskysymyksiin, eli selvitettiin sitä digitalisaatiovalmiuden mahdollistavia teknologia-infrastruktuurisia olosuhteita, niin voisi todeta, että kansallisella tasolla, kun asiaa katsoo, niin kunnissa on teknisellä toiminnalla hyvät työntekijöiden digitalisaatiovalmiutta mahdollistavat olosuhteet. Tärkeää huomata, että kuntien välillä on paljon eroja. Ja sitten jos verrataan Suomen kansallisia muita selvityksiä ja tutkimuksia muiden toimialojen osalta, niin on aika linjassa tämän terveysopetustoimen käsitelleiden tutkimusten kanssa, että suhteellisen hyvät olosuhteet, olosuhteet on olemassa, mutta kuntien välillä on sitten paljon eroa. Tärkeä havainto on se, että näitä työntekijöiden käytössä olevia ohjelmistoja on todella paljon kunnissa, että karttapalveluita parisenkymmentä ja erilaisia lupajärjestelmiäkin noin 10 vähän riippuen siitä, että katsotaanko saman toimittajan ohjelmisto sitten eri versioiden erilaiseksi ohjelmistoiksi. Se on yksi kysymys, että miten näitä määriä, mutta voisi todeta tärkeänä huomiona, että kansallisesti on hyvin paljon erilaisia toimialakohtaisia ohjelmistoja kaavoituksen ja rakennusluvituksen toimialalla. Ja todella tärkeä huomio, että vaikka kunnassa olisi käytössä vaikka 2 kunnassa samat ohjelmistot, niin nämä käytänteet sitten vaihtelee ja prosessit vaihtelee. Että kuntien työntekijät saattaa käyttää samaakin ohjelmistoja jopa saman kunnan sisällä eri tarkoituksiin. Että se on niin kuin jatkotutkimusten kannalta tärkeä havainto, että ei pelkästään se, että käytetään jotain tiettyä samaa ohjelmistoa, vaan ne käyttötavat ja kokemukset ja prosessit saattaa sitten erota jopa saman kunnan sisällä. Tutkimuskysymykseen, missä määrin kuntien kaavoituksessa ja rakennusluvituksessa on käytössä näitä toimialalle oleellisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja työntekijöiden hyödynnettäväksi, niin tässä on sitten yleiskaavoituksen, asemakaavoituksen ja rakennusluvituksen osalta tämmöinen taulukko. Jos katsotaan vaikka asianhallintaohjelmistoja, niin siellä ei ole kuntien välillä yleis- ja asemakaavoituksessa suurta eroa.
kun huomataan taas tuolla rakennusluvituksesta asiahallintaohjelmistoa on käytössä noin 2/3 kuntia varsinaista asiahallintaohjelmistoa, että sitten vaikka jotkut vastaajat on voinut ajatella, että se lupajärjestelmä itsessään on asiahallintaohjelmisto. Sitten karttapalvelu, huomataan, että asemakaavoituksessa on useammassa kunnassa asemakaavoituksessa kuin yleiskaavoituksessa, paikkatieto-ohjelmistossa ihan sama ilmiö. Sitten taas suunnitteluohjelmisto, tärkeä havainto on siis se, että nämä asukasluvultaan pienet kunnat hyvin paljon ulkoistaa näitä kaavojen laadintaa, jolloin sitä tarvettakaan niille suunnitteluohjelmistoille ei välttämättä ole, mutta silloin taas ne kuntien työntekijöiden digivalmiudet ei pääse kehittymään. Niin karkeasti 2/3 kuntia on sellaisia, joissa on käytössä suunnitteluohjelmisto alueiden käytön suunnittelussa kaavoituksessa. Lupajärjestelmä löytyy 84% Manner-Suomen kuntia. Arkistointi pääsääntöisesti digitaalista tuolla kaavoituspuolella noin 2/3 ja sitten taas tuolla luvituspuolella pääsääntöisesti digitaalinen arkistointi on selvästi yleisempää. Tästä tietysti tärkeää huomata, että vaikka se ei olisi pääasiallisesti digitaalista, niin saattaa olla, että suurkin osa siitä arkistoinnista voi olla digitaalista. Ja sitten taas lupahakemukset pääsääntöisesti digitaalisia, niin huomataan, että aika samat prosentit on kuin tuolla lupajärjestelmässä tuolla lupapuolella. Tässä on sitten Boxplot-kuvioiden kautta kuvattu tämän kunnan asukasluvun yhteyttä tähän, että onko käytössä toiminnalla olevia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja, että täällä kuvion alalaidassa on nämä kuntien asukaslukuryhmät, eli alle 2000, 2000 6000, 6000 10 000, 10 000 20 000 ja niin edespäin. Tärkeä havaintahan on se, että kun Manner-Suomessa on se 293 kuntaa, niin niiden kuntien mediaaniasukasluku on tuolla 6 000 ja 7 000 asukkaan välissä, ja tuossa taas 10 000 asukkaan rajan alapuolella on 2/3 Manner-Suomen kunnista. Ja kun taas sitten keskiarvo on siellä vähän lähempänä 20 000, niin huomataan, että se asukaslukujen jakaumahan on hyvin vinoutunut Suomessa. Jos katsotaan tätä Boxplot-kuviota, nämähän luetaan niin, että nämä viikset on täällä näiden havaintojen alimmat 25%. Sitten nämä vähän paksumpi tämmöinen palkki, niin se on puolet näistä havainnoista ja sitten tämä yläviiksi niin on sitten ne viimeisimmät 20 tai korkeimmat 25% havainnoista. Jos katsotaan vaikka alle 2000 asukkaan kunnissa, niin tämä sininen on tämä yleiskaavoituksen osio, niin täällä vasemmassa laidassa on nämä kuntien saamat pisteet 0–5 sen taulukon mukaan, jota tuossa aikaisemmin katsottiin, että jos on saanut arvosanaksi tai pistemääräksi 5, niin on kaikki toiminnalliset ohjelmistot käytössä ja aineisto digitaalisia, mitä tässä tutkimuksessa kysyttiin. Niin huomataan selvä niin kuin yhteys tässä asukasluvussa, että asukasluvun kasvaessa niin myös kunnassa on käytössä yleisemmin toiminnallisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja. Et sama ilmiö sekä yleis- että asemakaavoituksessa. Ja tuolla silmämääräisesti voi huomata myös, että nämä asemakaavoituksen palkit on pistemäärältään hieman korkeampaa kuin tuon yleiskaavoituksen pisteet. Mutta aika lailla samassa linjassa on. Ja sitten täällä on näitä yksittäisiä kuntia merkitty myös, jotka on saanut vaikka täällä 20–40 000 asukasta, niin tuolla yhdessä kunnassa sitten oli vain 1 pisteen verran näitä ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja käytössä. Nämähän yksittäiset havainnot saattaa olla vaikka sen vastaajan virheellisiä merkintöjä tai on ymmärtänyt kysymykset eri tavalla kuin muut ja niin edespäin, että ehkä enemmän tätä trendiä kannattaa sitten havainnoida. Voisi sanoa, että asemakaavoituksessa ehkä tuo 10 000 asukasta on sitten sellainen jonkinlainen luku, minkä jälkeen sitten on enemmän näitä toiminnallisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja kuntien työntekijöiden käytettäväksi. Sama Boxplot-kuvio myös tuolta lupapuolelta, että siellä on nämä samat asukaslukukategoriat täällä alhaalla ja sitten näitä summamuuttajien arvot tässä vasemmassa laidassa 0–5. Ja erona tuohon kaavoitukseen me huomataan, että voisi sanoa, että tuolla 2000 asukkaan jälkeen niin ollaan aika tasaisesti
jakautunut nämä keskiarvot täällä ryhmissä, kun se tosiaan alle 2000 asukkaan kunnissa sitten on selvästi niin kuin haasteellisempi tilanne tämän meidän tutkimuksessa käytettyjen näiden operationalisoinnin tulosten mukaan. Tosiaan kun siellä kaavoituksessa se raja oli siellä noin 10 000 asukkaan kohdalla, niin täällä lupapuolella sitten asukasluvultaan alle 2000 asukkaan, 2-3 000 asukkaan kunnissa sitten tilanne on näiden meidän kysymysten suhteen haasteellisempi. Maantieteellisesti sitten, jos katsotaan, onko maakuntien keskiarvon mukaan sitten maakuntien välillä eroja, niin kaavoituspuolella ei tilastollisesti merkitsevää yhteyttä löytynyt, mutta sitten tuolla lupapuolella taas jonkin verran oli enemmän sitten maakuntien keskiarvojen välillä sitten eroja. Tässä on sitten tässä kartassa kuvattu, mitä tummempi väri, sitä enemmän siinä maakunnassa on keskimäärin kunnassa sitten käytössä lupapuolella toimialollisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja työntekijöiden hyödynnettäväksi. Kainuussa, Kymenlaaksossa ja Varsinais-Suomessa oli sitten ne parhaat maakuntien keskiarvot. Mutta voisi todeta kuitenkin niin, että kunnan maantieteellinen sijainti ei ole hyvin kovasti tai hyvin vahvasti yhteydessä sitten siihen työntekijöiden digitaalisen palveluiden mahdollistaviin infrastruktuurisiin olosuhteisiin, että se asukasluku oli selvästi vahvemmin yhteydessä tähän asiaan. Tutkimuskysymys 3 liittyy sitten siihen, että minkälaiset kuntien työntekijät arvioivat sen oman kuntansa tarvitseman tuen määrää liittyen tähän 24 avattuun lakisääteiseen rakennetun ympäristön ryhtitietojärjestelmään liittyen. Ja voisi todeta, että koko maan tasolla se tuen tarve oli suuri tai kohtalainen lähes kaikissa kunnissa. Yleisasemakaavoituksessa tuen tarpeen arvioi suureksi tai kohtalaiseksi lähes 90% kunnista ja tuolla lupapuolella sitten taas yli 80% arvioi tuen tarpeen suureksi tai kohtalaiseksi. Tässäkin huomataan se, että pieni ero taas lupapuolen hyväksi on tässäkin, että se lupapuolella se tuen arvio oli himpun verran parempi sitten siinä mielessä, että tuen arvioitiin matalemmaksi jossakin määrin kunnissa, mutta ei hirveän isoa eroa luvituksen ja kaavoituksen välillä. Toki tämä tuen tarpeen arvioiminen, niin se on haastavaa, kun se ryhtitietojärjestelmä on vielä suunnittelu- ja rakennusvaiheessa, että tuossa vuoden 2023 loppupuolella sitten alkoi tämä kumppanitestaus tähän ryhtijärjestelmään liittyen, ja tässä on pitkät siirtymäajat, että sitä tuen tarvetta ja sen arvioiminen on niin kuin suhteellisen haastavaa. Haluaisin nostaa yhden avovastauksen tähän niin kuin esimerkkinä hyvin tyypillistä tilanteesta, että todetaan, että kaupunki tulee tarvitsemaan kohtalaisen paljon tukea kaikilla osa-alueilla tähän rakennetun ympäristön tietojärjestelmään siirtymisessä. Ja teknisen puolen tietämysasiasta vähäistä, hyvin yleinen kommentti. Ja sitten tärkeää huomata se, että vaikka olisi tällaista teknologia-infrastruktuurista osaamista ja niitä järjestelmiä käytössä, niin sitten taas tämmöinen valmius suurempiin digiaskeleisiin, suurempiin muutoksiin ja kehittämiseen, niin se valmius saattaa olla sitten heikompi. Että tämä on siinä mielessä tärkeä havainto, että se, että on ylipäätään olemassa näitä vaikka toiminnallisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja, niin se on vasta sitä saavuttamista ja ehkä käyttämistä, ja sitten se varsinainen hyödyntäminen saattaa olla sitten niin kuin pitemmän kehittämisen takana. Teknisen toimialan pienet henkilöresurssit ja työmäärän suuri määrä niin toistuu näissä avovastauksissa hyvin paljon, että hyvin yleistä näissä asukasluvultaan pienemmissä kunnissa siellä saattaa olla yksi henkilö, joka vaikka hoitaa sekä yleisesti että asemakaavoitusta ja niin edespäin. Rakennusvalvonnasta tuli paljon kommentteja, että rakennusvalvonta on ylityöllistetty, rekrytointi haastavaa, eli nämä kunnat kamppailevat näistä samoista asiantuntijoista sitten myös yksityisen sektorin kanssa, ja voisi ehkä sitten taas vinkkinä tuonne kuntapuolelle sanoa, että nämä hyvät digivalmiutta mahdollistavat olosuhteet sitten saattaa olla myös tämä rekrytoinnin kannalta niin kuin tärkeä pointti,
ja sitten kunnan tämä työnantajakuva voi olla sitten parempi, kun näistä asioista sitten huolehditaan kunnassa. Ulkoistus on hyvin yleistä, yleiskaavoituksia, niitä kaavojen laadintaa ostetaan paljon ostopalveluina, ja sitten toisaalta saatetaan kilpailuttaa kaavakohtaisesti tai sitten on tällaisia pitempiä sopimuksia näiden kaavakonsulttien kanssa. Lopuksi muutama sivu pohdintaa ja johtopäätöksiä. Hyvin tiedossa oleva asia on se, että kuntien teknisellä toiminnalla on työvoimapula ja rekrytointi on haastavaa. Jos katsotaan niin kuin työnjohdon, kuntajohdon, tietohallinnon näkökulmasta, niin voisi olla järkevää niin kuin panostaa tähän työntekijöiden digitaalisen valmiuden mahdollistaviin olosuhteisiin. Ja silloin myös se työntekijöiden tämmöinen urapolku voisi siltä osalta niin kuin kirkastua sitten. Ja todellakin nämä digitaaliset työvälineet ja aineistot voi olla tämmöinen vetovoimatekijä sitten, kun taistellaan näistä osaavista työntekijöistä tuon yksityisen sektorin kanssa. Tälle slaidille on tullutkin näköjään aika paljon pientä tekstiä, mutta tärkeää asiaa. Eli jos pohditaan tätä asukasluvun yhteyttä näihin digitalisaation mahdollistavia olosuhteisiin, niin se on haastava juttu, koska asukasluku itsessään, niin nämä kausaalisuhteet on hirveän haastavia. Että se, että asukasluku oli yhteydessä näihin olosuhteisiin, niin voisi kysyä sitten ihan alheisesti, että mitä sitten, että se sinänsä kiinnostavaa tietoa, mutta mitä tästä voisi sitten nousta vähän helikopteriperspektiiviä ja miettiä, että mitä tämä sitten tarkoittaa. Voisi ehkä aloittaa sillä, että miten aikaisemmat tutkimukset on tutkinut tätä asiaa, että on paljon tutkittu niin kuin asukasluvun yhteyttä näihin kuntien tai aluehallinnon tarjoamiin palveluihin. Ja sitten vähemmän tätä niin kuin sisäisen e-hallinnon erilaisten mittareiden suhteita asukaslukuun. Sellainen ehkä niin kuin tutkimuksellinen havainto oli. Ja miksi nyt on sitten niin, että asukasluvultaan pienemmissä kunnissa on näitä toiminnallisia ohjelmistoja ja digitaalisia aineistoja vähemmän työntekijöiden hyödynnettäväksi, niin se saattaa toisaalta liittyä siihen, että tähän ulkoistusasiaan ja että tosiaan käytetään paljon ostopalveluja ja sitten tähän volyymiin, että näissä asukasluvuiltaan pienemmissä kunnissa saattaa olla vähemmän sitten sitä vaikka luvitustarvetta. Et toki tuolla vaikka Lapissa niin matkailuansiosta sitä luvitustyötä voi olla myös asukasluvuiltaan pienemmissä kunnissa sitten suhteellisen paljon, että sekään ei ole ihan niin kuin yksiviivasta. Mutta kyllä tämä ostopalvelun laaja käyttäminen teknisellä toimialalla niin on haastavaa sitten sen kannalta, että näiden työntekijöiden omat digivalmiudet ei välttämättä sitten pääse kehittymään siellä kunnissa. Tällainen ehkä niin kuin pohdittava asia. Sitten taas niin kuin valtionhallinnon näkökulmasta valtionhallinnon on siis velvollisuus taata kuntien yhtäläiset olosuhteet, koska näillä kuntien olosuhteilla oli sitten digiolosuhteista tai muista olosuhteista, niin ne on kyllä hyvin vahvasti kytköksissä sitten tähän palvelukokemukseen ja sitä kautta myös tähän julkisen hallinnon legitimiteettiasiaan, niin kyllä tämän niin kuin tutkimuksen pohjalta nämä asukasluvuiltaan pienemmät kunnat ja ehkä osittain myös keskisuuretkin kunnat on niitä kuntia, jossa valtionhallinto sitten voisi tasata sitten näiden kuntien välisiä eroja. Sitten e-hallinnon tutkimuksen näkökulmasta voisi vähän myös pohtia näitä meidän tuloksia. Niin kuin aiemmassa e-hallintotutkimuksessa on niin kuin nostettu aika paljon näiden palvelusektoreiden välisiä eroja niin digitalisaatiokehityksessä. Mutta sitten tässä meidän tutkimuksessa huomattiin myös, että sen saman toimialan sisällä on näitä eroja. Et voi ehkä uskaltaa sanoa, että yleisellä tasolla rakennusluvituksen digitalisaatio on tätä alueidenkäytön suunnittelua, kaavoituksen digitalisaatiota pidemmällä. Ja sitten jos pohditaan, että miksi näin on, niin voisi ajatella, että tuossa viime vuosikymmenellä kehitettiin kansallisesti tällaista kansallista lupajärjestelmää, mikä sitten varmasti ajoi eteenpäin sitten kuntien luvituksen digitalisaatiota. Tällainen ehkä sitten huomio. Hollannissa on tutkittu myös sitä, että mitkä on ollut niin kuin yhteydessä siihen, että miten kunnassa otetaan käyttöön vaikka tämmöisiä kansallisia teknologisia innovaatioita, niin on huomattu, että sitä tämä velvoittava lainsäädäntö
valtiotason ohjaus ja valtion rahoituslinjaukset niin kuin vaikuttaa siihen kuntien tarpeeseen investoida ohjelmistojen ja aineistojen digitoimiseen. Ja sitten siellä jopa niin kuin kaavoituksen puolella on eroja asemakaavoituksen, yleiskaavoituksen osalta. Jos katsotaan toisaalta sitten asemakaavoituksen volyymihan on huomattavasti suurempi kuin yleiskaavoituksen ja sitä tehdään niin kuin yleisemmin ja useimmin, niin tämä substanssi ja digitalisaatio, kun ne menee nykyään käsi kädessä hyvin monesti, niin silloin kun se volyymi on suurempaa ja niitä tehdään useammin, niin sitten se digipuolikin näissä palvelutuotannossa sitten etenee ehkä rivakammin. Tuossa alkupuolella puhuttiin tästä e-government, tämmöisestä ehkä konseptuaalista viitekehyksestä, niin voisi todeta, että tämän sisäisen e-hallinnon tutkimusta ehkä tarvitaan sitten lisää. Ja tämä on tärkeä teema, koska tätä asiantuntijatyötä tehdään erilaisissa organisaatioissa, niin kuin voisi sanoa jopa pääasiassa digitaalisilla välineillä ja aineistoilla. Et tosi paljon e-hallintotutkimuksissa on kohdennettu näihin e-services-puoleen, eli mitä palveluita kansalaisille, yrityksille, kolmannen sektorin organisaatioille on tarjolla ja niiden käyttöä, että eroako vaikka maantieteellisesti sitten kansalaisten niin kuin vaateet tai osaaminen. Sitä on tutkittu paljon, mutta voisi ajatella niin, että tätä sisäistä internal e-government-tutkimustakin sitten tarvittaisiin ehkä enemmän. Ja juuri tästäkin syystä, että näitä palveluita tuotetaan entistä useammin niin digitaalisilla aineistoilla ja välineillä. Ja työntekijöiden näkökulmasta on selvästi puutetta, tai voisi sanoa ehkä organisaation alempien tasojen näkökulmasta, että aika johtaja- ja tietohallinto vetoista tämä sisäisen e-hallinnon tutkimus on ollut. Ja koska kunnat on tässä teknologiakehityksessä eri vaiheessa, niin tarvitaan ihan tätä perustiedon lisäämistä ehdottomasti niin kuin kuntasektorin osalta. Et vaikka niin kuin voisi sanoa, että etätyön yleistyminen tai vaikka tekoälykehitys niin on lisännyt tätä kiinnostusta tähän e-hallintotutkimukseen, niin edelleen voisi ja pitäisi olla myös kiinnostunut tästä ihan perus asioista, eli miten tämä yksilön ja organisaation yhdyspinta sitten toimii näissä digitalisaation tuomissa sekä niin kuin voisi sanoa positiivisissa ja osittain haasteellisissa muutoksissa, että näiden niin kuin yksilöiden ja työvälineiden niin kuin yhdyspintaa tutkitaan paljon ja myös sitä niin kuin asiakasyhdyspintaa, mutta sitten ihan tätä sisäistä palvelutuotantoa ja sen ihan sitä perusteknologioita, niin siihenkin tämmöistä hallinnon tutkimuksen silmälaseja, niin siihen soisi niin kuin siihen tulla enemmän sitä tutkimuksellista panosta. Jos pohditaan sitten tähän digitalisaatiovalmiustermiin liittyvää asiaa, 2 nostoa siitä. Teknologia kun kehittyy eri toimialoilla ja eri elämän alueilla koko ajan eteenpäin, ja uskaltaisi vaikka tekoälykehitystä sanoa niin kiihtyvään tahtiin, niin tarvitaan vähän sitä pohdintaa siitä tulevaisuusnäkymästä myös, että ei katsota pelkästään sitä nykytilannetta, vaan se katse voisi olla myös siinä tulevaisuudessa, ja mitä tulevaisuudessa nämä teknologiset innovaatiot voi sitten mahdollistaa vaikka työn mielekkyyden lisäämistä esimerkiksi. Että näitä tuottavuus- ja muita tavoiteltuja hyötyjä ei aina digitalisaatiolla ole saavutettu, niin yksi syy siihen saattaa olla se, että ei ymmärretä riittävästi tämän yksilön ja organisaation yhdyspintaa tässä digitaalisessa transformaatiossa. Ja tärkeää huomata, että sekä työntekijöiden että organisaatioiden nämä digitalisaatiovalmiudet, niin ne muodostuu niin kuin hyvin systeemisesti toisiinsa kytkeytyvistä tekijöistä. Et tarvitaan hyvin paljon lisää tutkimusta esimerkiksi arvonluomisen, kansallisen säätelyn tai vaikka organisatorisen tuen yhteydestä sitten näihin sekä tämän yksilöiden, työntekijöiden ja kuntaorganisaatioiden digitalisaatiovalmiuteen. Haluaisin viimeiseksi kalvoksi ottaa tämän kansalaisten, yritysten, organisaatioiden tämän niin kuin asiakasyhdyspinnan sitten suhteessa tähän palvelutuotantoon ja näiden työntekijöiden ja kuntaorganisaatioiden digitalisaatiovalmiuksiin, niin uskaltaisi ehkä sanoa niin, että kun tämä kuntalaisten ja yritysten palvelukokemus, niin varmasti on jossain määrin yhteydessä näihin digitalisaatiovalmiutta mahdollistaviin olosuhteisiin. Että jos mietitään, että jos kunnassa vaikka ei ole digitaalista
rakennuslupajärjestelmää, niin silloin väistämättä nämä olosuhteet vaikuttaa myös siihen palveluun ja palvelukokemukseen. Ja sitä kautta ihan tähän keskeiseen legitimiteettikysymykseen niin kuin julkisen hallinnon osalta. Että ehdottomasti niin kuin tärkeä teema julkishallinnon kannalta, koska sitä asiantuntijatyötä tehdään enenevissä määrin digitaalisilla välineillä ja aineistolla, niin että huolehditaan kunnallishallinnossa näiden työntekijöiden digivalmiutta mahdollistavista olosuhteista, oli ne sitten näitä infrastruktuurisia olosuhteita tai tukeen liittyviä olosuhteita tai vaikka vertaistukeen liittyviä olosuhteita. Että jos tästä esityksestä niin kun, jotain jää mieleen, niin se on se ajatus siitä, että kun puhutaan työntekijöiden digivalmiuksista, niin kyse on toisiinsa kytkeytyvistä hyvin niin kuin systeemisistä asioista, ei pelkästään vaikka sen työntekijän tietoteknistä osaamisesta, vaan siinä on sekä organisaatiolla että sitten vaikka valtionhallinnolla oma roolinsa siitä, että lopulta niiden kuntalaisten yritysten palvelukokemus on sitten koko maassa yhdenvertaista. Lopuksi iso kiitos ajastasi ja pistäpäs tämä YouTube-kanava tilaukseen, jos julkisen hallinnon digitalisaatio kiinnostaa. Aion tänne jatkossakin sitten kertoa näistä tulevista artikkeleista ja niiden avaintuloksista. Ja etsi minut vaikka tuolta LinkedIn verkkosivustosta, laitan senkin linkin tuohon alle, niin ehdottomasti on mukava verkostoitua eri alojen asiantuntijoiden, tutkijoiden ja opiskelijoiden kanssa. Kiitos paljon.